18. 18. Čišćenje kuće. Talon siivous. Danas je subota. Tänään on lauantai. Danas imamo vremena. Tänään meillä on aikaa. Danas čistimo stan. Tänään me siivoamme asunnon. Ja čistim kupaonicu. Minä pesen kylpyhuoneen. Moj muž pere auto. Minun mieheni pesee auton. Djeca čiste bicikle. Lapset pesevät polkupyörät. Baka zalijeva cvijeće. Mummi kastelee kukat. Djeca pospremaju dječiju sobu. Lapset siivoavat lastenhuoneen. Moj muž posprema svoj pisači stol. Minun mieheni siivoaa hänen kirjoituspöytänsä. Stavljam rublje u perilicu. Minä laitan pyykin pyykkikoneeseen. Vješam rublje. Minä ripustan pyykit. Glačam rublje. Minä silitän pyykit. Prozori su prljavi. Ikkunat ovat likaiset. Pod je prljav. Lattia on likainen. Posuđe je prljavo. Astiat ovat likaisia. Tko čisti prozore? Kuka pesee ikkunat? Tko usisava? Kuka imuroi? Tko pere suđe? Kuka tiskaa astiat?